Pekkarinen. Savi. Savi. Noin auto on katsomassa. Kyllä mulla varmaan se 400 000. Se on autokuumetta. No meitä löytyy siihen kyllä lääkkeet jo. Hyvä. Joo. No mitäs sulla tulisi vaihdossa? Toi Volvo. Volvo. Jukka! Joo. Pittikö katsoa tuon Volvo? Ford. Don't worry, kyllä me sulle kuule Bemarin M3 löydetään. Tuus kattoo. Tässä olisi tosi iso. Tässä olisi nyt vähän erikoisempaa. Tässä olisi tämmönen Bemarin M. 400 000. Ja 6 sekuntia niin kiihtyvyys 0–100. No sitten olisi vähän sporttisempi Bemari tässä 325. Tässä on nahkajakkara, kaikki herkut on. Ja huippunopeus 22. Tää on hieno. Hei, mutta tuollahan on tommonen, kato. Aha, noniin. Tää on vähän tummempi kuin se mummo. Tää voi olla vähän astetta tummempi. Tää on tosi siisti kyllä. Tää on kyllä siisti, joo. Täällä on heti semmonen niinku uuden tuoksu. On. No niin Savi, tossa tommosta välirahaa. Ajattelin. 12 €. Tää on ehkä vähän tiukka mulle kyllä, että en mä tiedä pystynkö mä ihan näin. No kyllä mä sen pystyn kymppiin sitten laittaa. Opat synty. Onko se osamaksu sitten? Osamaksulla joo. Kuinka pitkää aikaa? No mitä on mahdollista? 6 vuoteen asti on mahdollista. Ja se on sitten se 6 vuotta.